Haluatko tietää, miten pienentää hiilijalanjälkeä ja säästää kustannuksia jätehuoltotarpeessanne? Me ollaan kehitetty uusi innovaatio osaksi jo vahvaa vaihtolavakuljetusliiketoimintaa. Tuotekehitys on lähtenyt asiakkaiden tarpeesta kohti ekologisempaa ja kustannustehokkaampaa jätehuoltoa. Tämä tuote on UVK-jakolava. UVK-jakolavalle pystyy lajittelemaan useita eri jätelajeja. Lavan saa jaettua 2–6 eri osaan. Lajittelu suoraan kohteessa on aina ekologinen ratkaisu. Jakolavan käytöllä pienentää hiilijalanjälkeä merkittävästi sekä säästää jätekustannuksissa. Jakolava sopii käyttökohteisiin, jossa tulee useita eri jätelajeja. Ota UVK-jakolavalla askel kohti ekologisempaa huomista.